Morjes, morjes. Moro, moro. Tänään Antin kanssa jutellaan animaatiovideosta. Pyysin sut tänne juttelemaan animaatiovideosta, koska sinullehan semmoinen on tehty ja sulla on siitä kokemuksia. Suusanallisesti pelkästään välillä jotkut asiat hirveän raskasta ja niin kuin selittää ja voi olla niin kuin vaikea selkosta, kun siinä saat minuutissa sen koko homman niin kuin äkkiä käytyy läpi. Niin. Näin se digimarkkinointi toimii. Sivut pystyyn, kävijöitä sisään ja myynti rullaa. Ei näin. Katsotaanpa hieman tarkemmin, miten homma elävässä internetissä oikein toimii. Kun sitä levitti muun muassa sosiaalisessa mediassa, niin sai tosi paljon kiitosta siitä, että se oli hyvin havainnollinen ja hyvän näköinen ja siitä nopeasti ymmärsi, että mistä on kyse. Täysin poikkeuksellisesti niin heinäkuun lopussa rupesi jo puhelimet soimaan. Aavistelet, että sillä oli vaikutusta myyntiin. Juu, kyllä. Joo. Et muutaman palautteen perusteella jo ihan suoraan. Se laatu syntyy sellaisista luovista yksityiskohdista. Niin kuin siinä sun videossa oli niitä pieniä hanoja, joita siellä vedeltiin. Oli tarve saada lisää osaamista ja lisää tekijöitä mukaan, että on ollut niin kuin positiivisissa merkeissä mennyt tämä.